Esa Pekonen, Etelä-Savo ELY-keskus, ja nyt kun ollaan vesiensuojelun tehostamisohjelman kaupunkivesien ja haitallisten aineiden vähentämisessä, niin Jouni vähän viittasi näihin koviin pintoihin, niin ainakin niissä hulevesissä niin läsnä oli, että tietää ollaan aina kovilla pinnoilla. Häkkisen Pekka antoi semmoisen vilauksen tästä tehostamisohjelmasta, ja sehän jakaantuu useaan osioon, ja tämä kaupunkivedet ja haitalliset aineet teema on yksi osa sitä. Ja olettaisin, että tässä ryhmässä on varmasti nyt niin sanotusti alan asiantuntijoita. Tuolla aamupäivän esityksissä siellä esiteltiin aika paljon semmoisia tuloksia, mitä jotkut ovat saaneet aikaiseksi. Tässä me olemme siis ihan alkumetreillä ja tuloksia ei ole. Puhutaan hallinnoinnista, ehkä jotain sanaa siitä, että mitä tämä pitää sitten sisällään. Ekana otin nämä tehostamisohjelman kalvoja niin tämmöisen kuvaavan kuvan kaupunkiympäristöstä vesistön vieressä. Sieltäkin kaupunkiympäristöstä sinne jotakin sitten varmasti joutuu vesistön ja virtaamien mukana sitten. Mutta mitä tämä sitten pitää sisällään? Tässä teemassa olisi kolme painopistealuetta. Siinä on viemäröidyt yhdyskuntajätevedet, hulevedet, sekaviemärit. Ja se, että näiden sisään kyllä sitten mahtuu, vaikka tuosta nyt niin kuin saisi sen käsityksen, että se on hyvin suppea perhe niin kuin painopiste, mutta sitten kun näitä lähdetään avaamaan rahoitushaussa, niin kyllä sieltä sitten ilmenee, että niitä katsotaan asioita aika laajasti. Niin kuin tuossakin vähän viitataan, että vesien hallinta, kuulumis, raakavesilähteiden turvaaminen, talousveden valmistus ja jakelu ja niin poispäin. Ja todellakin tätä valtakunnallisia hakuja hallinnoi Etelä-Savon ELY-keskus. Meillä on kokemusta maa- ja metsätalousministeriön sinisen biotalouden kärkihanke hakujen hallinnoimisesta. Ja nyt kun YM:llä sitten tuli tämmöinen rahapotti käyttöön, niin YM sitten kysyi, että olisiko kellä halukkuutta lähteä hallinnoimaan, ja ilmoittaudumme siihen sitten vapaaehtoiseksi. Ja meillä kävi siinä sitten, onko se tuuria vai ei, että saatiin töitä itsellemme. Ja mitä siinä sitten rahaa on varattuna? Siinä on varattu 4 miljoonaa euroa. Ja nyt olisi tarkoitus niin, että lähdettäisiin tätä teemaa purkamaan sillä äskeisellä kalvolla näkyvillä painopistealueilla. Eli että koko teemaan ei haeta niin kuin kerralla, vaan että otetaan niin kuin tietty kova kärki sieltä kerralla. Tässä on vähän semmoinen ajatus takana, että kun puhutaan valtakunnallista hausta, niin pyritään sitten saamaan niin kovatasoisia hakemuksia kilpailemaan toistensa kanssa, että ne sitten jatkossa johtaisi johonkin. Ja niin sanotaan, että vanhoilla ideoilla ei kannata olla liikkeellä. Ja nyt, kuten tuossa vähän laittanut, tämä alustavaa, tämä ihan viime hetkeen voi niin kuin muuttua jotkut asiat, että älkää ottako vielä täysin niin kuin varmana tätä, että tämä on nyt tietyllä tavalla keskustelun asteella vielä. Mutta että ensimmäinen haku lähtisi tässä nyt kesäkuun puolenvälin tietämillä, ja nyt tietysti tämä sattuu tuonne kesälomakauteen, niin venytettiin loppupäätä elokuun loppuun, että siellä sitten jossain mitassa saataisiin kesälläkin puristettua sitten niitä hakemuksia sitten sisään. Ja nyt kun se 4 miljoonaa, jos se jaetaan siihen 3, niin se on sitten se reilu 1,3 miljoonaa, mitä siinä sitten olisi sitten jaossa. Ja siinä sitten on niin kuin näkyvissä, että ketkä, minkälaiset tahot sitä voi olla hakemassa. Mutta kuten sanottua, tämä on vielä alustavaa, ja katsotaan nyt, että muuttuuko joku tuossa niin sanotusti hovissa. Tässä sitten näitä avustusprosentteja, kun mietittiin, niin päädyttiin hyvin pitkälti siihen, mitä nyt on harrastettu siinä sinisessä biotaloudessa. Siinä oli kaksi hakua. Ensimmäisessä haussa ei ollut määritelty lainkaan sitä ylintä tukiprosenttia. Toisessa haussa sitten tietysti, kun me pyöritetään sitä hallintoa siinä, niin kainosti esitettiin, että jos sittenkin, että siellä tuli aika ihmeellisiä hakemuksia sitten, että kun ei ollut taivastakaan rajana. Ja on päädytty näin, että 80% yleishyödyssä hankkeessa ja sitten yksittäistä yritystä hyödyttävissä niin 50.
Tässä käytettäisiin sitten valtion avustuslakia tämän niin kuin lakipohjana. Ja se myönnettäisiin tällaisena kokeilukäynnistämis- tai kehittämishankkeisiin tai muihin tarkoituksista rajattuisiin hankkeisiin. Tämä valtion avustuslaki antaa meille niin kuin väljyyksiä tässä. Ja tästä sinistä biotaloudesta on kopioitu muutakin. Sitä varten niin kuin tavallaan rakennettiin omat hakumenettelyohjeet, omat hakemuslomakkeet. Ja vähän vitsinä voi sanoa, että jos siellä haettiin niin kuin digitalisaatiota, sinisessä biotaloudessa, niin lohdutin hakijoita, että jos teitä vaaditaan, niin itse toimimme täysin paperilla. Meimme sen niin ehkä parikymmentä vuotta taaksepäin, mutta itse asiassa se on toiminut loistavasti. Siinä on ollut niin meillä nimetty maksaja, nimetty niin kuin maksatuksen ratkaisija Kehassa. Eli sitä niin käsittelee ihmiset, jotka tietää sen kupletin juonen kokonaan. Ja tässäkin on haettu sitä, että tämä yritettäisiin pitää niin simppelinä tämä hallinto. Vaikkakin tiettyjä asioita siellä toki aina joudutaan vaatimaan, mutta ei olla missään näissä tutuissa ympäristöissä, joita asioissa EU-rahoitus tai jotkut tietyt meidän kansalliset muut kanssa. Ja nyt tämä ensimmäinen avautuva haku, niin siinä olisi painopisteenä tämä viemäärät yhdyskuntajätevedet. Eli ollaan siinä, voisi sanoa, aika kovan teknologian parissa. Siinä on jätevesien laadun parantaminen, haitallisten aineiden viemärin pääsypaikkojen kartoituksen, kohdistamaan toimenpiteitä aineen päästölähteisiin, jäteveden käsittely haitallisten aineiden vähentämiseksi ja poistamiseksi ja sitten näitä alaviitteitä. Ja jos mennään eteenpäin, edelleen näitä alaviitteitä näkyy esimerkiksi sieltä, että pitäisikö jos jotakin tehdä jo ennen kuin niitä pääsee viemäriin. Meillähän on monia sellaisia toimintoja, jotka on ongelmallisia viemärilaitosten kannalta. Voisiko siellä jossain päästölähteessä tehdä jo jotakin? Tai sitten ikuinen puheenaihe tämä lietteen käsittely haitallisten aineiden vähentämiseksi. Tässä vaiheessa monesti jos kysyy, että kun hulevesistä on puhuttu niin paljon, että milloin se tulee, no sen aika tulee sitten tuonnempana. Eli seuraavissa haussa on sitten tämä hulevedet, niiden hallinta ja käsittely ja viemäriylivuotojen ehkäiseminen. Mikä sitten on se aikajana tässä esimerkiksi uudessa haussa tai tätä seuraavassa, onko se sitten alkuvuosia, olisiko se sitten siinä se hulevesi. Tässä hulevedessä on Aalto-yliopisto tekemässä pohjatyötä ja sen takia sitä asian kesken, niin sitä ei otettu tähän niin sanotusti kärkeen. No, tuollaisella 1,3 miljoonalla eurolla, kun ajatellaan valtakunnallista hakua, niin siinä ei ehkä nyt niin kuin järjettömän isoja esimerkiksi investointeja ei ehkä voida ottaa niin kuin per hanke, koska rahaa loppuu niin kuin välittömästi käsiin. Tai lähdetään ehkä ihan niin kuin nollasta selvittämään jotakin, joka olisi niin kuin monivuotinen projekti. Ehkä tässä varmastikin on monella tällä sektorilla hyvää pohjatyötä tehty ja nyt pitäisi niin kuin löytää niitä niksautuksia, joilla sitten päästäisiin eteenpäin. Eli tällaisia hankkeita, joissa se vaikuttavuus on sitten todennettavissa, että siitä niin kuin seuraa jotakin. Kriteereinä muun muassa haitallisten aineiden poistumista, poiston tehokkuutta, ratkaisujen elinkelpoisuutta, uutuusarvoja, kumppanuuksia. Kannattaa miettiä, että onko niin kuin yksin lähdössä siihen vai saisiko jotakin kimppaa, että saataisiin niin kuin vähän voimaa sinne toimintaan. Ja tämä uutuusarvo on mun mielestä sellainen aika niin kuin oleellinen, että nyt siellä eri toimijat saisi todellakin hioa kynsien, että siellä lähdettäisiin uudella liikkeelle. Me sitten arvioidaan näitä saapuneita hakemuksia ja meillä on siinä mukana 6 ELY-keskusta, eli Häme, Pirkanmaa, Kaakkois-Suomi, Lappi, Pohjois-Pohjanmaa ja Uudenmaan ELY-keskukset. Tällä porukalla näitä arvioidaan ja kokemusta voi sanoa, että hakemuksia tulee varmasti
hyvinkin niin kuin monelta kantilta, että tuommoisten kovan luokan tekijöiden hakemusten arviointi, niin se on aika tuota tarkkaa ja aikaa vaativaa hommaa, että siinä sitten pystytään asettamaan niitä tärkeysjärjestykseen. Sinisen biotalouden ekahaussa tuli muistakseen 60 hakemusta, joissa sitten oliko 9 myönnettiin tukea, ja se oli semmoinen terve kilpailutilanne, jossa todellakin pystyttiin siihen niin kuin katsomaan, että niillä tietyllä hankkeella päästäisiin sitten asioissa eteenpäin. Se oli lyhykäisyydessään näin. Nyt varmasti, jos